No niin. Perkele, jatketaan hommia, mutta nyt me hävittää jo tavarat. Oho, tossa nyt rupes löytyä. Laitetaan nää. Meneeköhän ne nyt sitten hyvin paikalleen? Holkit! Ai vittu. Eli tunne. Tontsa roikkuu vielä tossa. Kantta tästä niinku pitäis. Ai kun se meni hienosti. Mulla ei ole nyt magneettoa kyllä, mutta kyllä mä uskon, että mä saan pysyä tän yläpuolen kohdassa hienosti. Tota noin, selkeä. Vittu. Joku ketju kiristi, että siis ketjun ohjain. No mene sinne vittu, kun sieltä oot tullutkin. Noin se meni sinne. Se on siinä. Ketju tohon. Kansi tiiviste. Vittu kun joudun tekee vähän niinku väärän kätisesti, kun on oikea kätinen ja tottunut tekee toisesta suunnasta. Että kun en mä vittu ollut tuon valon tielläkään nyt sitten. Mitäs tää temppuilee? Pinta tavit taipunut kumaan. Murjonut niitä. Tää me mitään murjonu oo. Se on vaan niin jäväkkä. Noin, sit ei oikeestaan väärin pysty laittamaankaan. Sitten otetaan kansi. Holkit muistetaan, että ne on paikallaan. Otetaan kansi päälle. Tässä ottaa oikeastaan tuo rautavanka taas käyttöön. Ja laittaa se täältä. Täältä. Tää on kyllä vähän nurikurisesti, kun mulla kädet ei oikein näin päin skuvaa. Joutuu niinku tekee ihan jotakin mutkan kautta tää homman. Niin, eli tuo ketjuohjaan tuli siis tonne kannen tiivisteen alle. Sitten kukaan sitä sitten rupeaa vaan laittaa vittu sen kannen tiivisteen päälle, että se menee sinne uraansa. No, se kansi meni siihen. Siellä on se ketjuohjaan. Tännehän tulee sitten se kiristäjä tänne. Tässä kannessa nyt onkin noin jo valmiiksi noin. Sitten pitäisi pistää nouttaakseli. Onneekohan mun päävittu varjo. Eli reikä ylöspäin. Nää tulee kannen tasoon. Katsotaas, vedeekö heittämällä. Näitä on kyllä aika monta kertaa jo laitettu. Näin. Ei mennyt. Mennään itse vaan, kun sä vanon eteen. Ei oo kannen tasossa nää reijät vielä. Eli pyöräytetään sit, hyppäytetään sit. No varmastikin vuosiamen huomitu. Yksi pykälä tonne päin. Noin. Mutta myös mitosta niin tehneen miettää. Ei muuten vieläkään. Tuhasen veli, James Middleton, lausui raamatut hirveän varmaasti, että tyylikkäästi. Vittu kun onpas. Se on just. Täällä on taas ohjainholkit. Seuraavaksi laitetaan keinuvipukoneisto. Siinä on X. Tarkoittaa, se menee pakoventtilin puolelle. Ja nääkin voi olla sitten vähän sellaisessa asennossa, että ne pitää löysätä. Oho. Tää menee kaatuu tää vittu höpötys tästä. Katsotaan, että nokkaaksi menee sinne oikealle
paikalleen ja nää holkit onkin vähän nyt sitten lämää kovottaisin sitä. Ei näin. Tai siis että... Tämähän on niin vitun kireeltä ja saatanan. Mitäs mä nyt tälleen rupesis taas antaa? Missäs mun se mun tongi tohon? Osa täs vähän ylöspäin. Nyt on tota noin ruumessa. Ne on siellä satanan kameran takana heiluvaa. Se sitten siitä helvetin kuusee. Eli noin. No, kun ne meinaa mennä aina. Tää ei oo muuten mikään, tai siis tää on vitu helppo homma, mutta nyt kun yrittää olla poissa, että... Nyt se on siellä. Nää nyt on löysätty mutterit. No reijät on kannen suuntaisesti, toi reikä ylöspäin. Yläkolokohta on paikallaan. Sitten otetaan siirrytä. Pistetään pikkusen aluslevyjä eli prikkoja, kansipultteja. Tää on tää hienosti. Ai ai, makeesti jo. Otetaan vähän, tota noin, missä se OSS-2000 on. Joo. Tuolla. Noin vähän rasvaa sinne ja mitähän mä sitten saisin tehdä. Tasasta kiristystä. Mites tää on vaan tähän näin saatanasti jämäkin? Joka oli niin voimakas, että kaamuseli sormus, mitä se nyt sormuksen alkuperäinen nimi on, niin... Olipas tiukka muka. Joo, se on siellä yläkulokohdassa nytte. Mut tota noin... Sittenhän tänne tulee ne pitkät pultit. Tänne. Nää pitää sitten kiristää momenttiin. Tätä venttiilit. Mun pitää hakea se magneetto ja tarkistaa tosiaan, että siellä on, lukee se yläkulokohdan merkki. Mutta tässä oli nyt tää systeemi, miten se laitetaan. Että tää rupee... Tän tuli tässä vaan sen takia... Tää täytyy ottaa pois, kun ne muovit laitetaan, tota noin, että... Mutta nää nyt on sovitettu ja laitettu, mutta tällaista nyt tällä kertaa. Vittu, eikä mulla edes ollut mitä näyttää teille!